Viime aikoina otsikoissa on pyörinyt yhteiskunnan tukipilari Milan Jaffa. Tämä liberaalin ideologian lopputuote tuli aluksi tutuksi myymälävarkaana. On tyshkeisi. Okei, mutta miten tehdään tyshkeisi? Eli sä meet kaupan helposti, sä saa aina M-koko takia, mä kokeilen. Siis sä meet peiliin, sopiko, suora tyshkeisi. Nousu rikollismaailman eliittiin on ollut siis huikea tuhkimotarina. Helsinki City, Hajimaan finest. Helsinki City, Hajimaan finest. Helsinki City, Hajimaan finest. Helsinki City, mä omistan tää kaiken. Shotgun, gungun. Istu rauhassa! Istu rauhassa! Istu rauhassa! On rauhassa, chill. Haluaisin mä puukotan sun. Istu rauhassa! Me tullaan joka suunnalla. Shotgun, gungun. Äijä näyttää aika hiireltä. Pidit sä sitä toppista kolitsin alla? Vai oliko se teidän katujengin yhteiskäytössä? Mä katoin muuten äijän Helsinki City-videon, missä äijä räbäyttää. Helsinki City, mä omistan tää kaiken. Kadonnut täällä. Mitä? Miksi oot kadonnut täällä? Sossu ei enää maksa mun vuokraa, sen takia mä nukun täällä. Ai kadulla. Kadulla. Joo. Anna vittu, anna mua olla, mä nukun. Meneekö äijällä vähän paikat sekaisin? Hän on annut koko aikana huikeat 389 €. Et sä kyllä Milan näillä masseilla ota haltuun mitään stadia. Et tee sitä Helsingin vankilaa. Äijä sai just 10 tuomion. Kohta taitaa tulla lisää. Se on täällä.